Mä oon siis kokkikoulutukselta, niin moni tuntee varmaan muistakin ympyröistä, mutta kokiksi mä lähdin vuonna 1996 Hangossa, suku on sieltä kotoisin, niin sain kesätyöpaikan ja 15-vuotiaana Skloddina, mulla on edelleen lempinimi Kloppi tietyissä piireissä, niin mä aloitin ihan ravintolan keittiössä suoraan, en joutunut tiskiä eikä mitään, vaan saman tien kokkailee. Ja Hangosta tie vei aika nopeasti, vaikka ravintolakouluun kävinkin. Ja en valmistunut hirveän hyvin, kun päädyin sitten Espanjaan töihin, 98 heti. Ja sieltä on tie vienyt sitten Lontooseen, ympäri maailmaa, ihan Australiaan asti. Et kokin ammatti on siitä hienoa, että se on todella kansainvälinen ja se vie sua ympäri palloa kaikkien makujen perässä.